Joo, mä pääsin kanssa käymään Torniossa ja se oli kans mukava päiväreissu ja sitten mä kävin Levillä ja siellähän meillä oli poikkeuksena se, että se 3. ja 4. työpaja oli peräkkäisinä päivinä, eli me yövyttiin sitten tällä reissulla ja se oli ihan mukava, kun se jatkumo oli heti seuraavana päivänä, että me pidettiin vielä sitten sen ensimmäisen päivän jälkeen palaveri keskenämme, että mitä tapahtuu sitten seuraavana päivänä. Ja siinäkin mä sain olla mukana, että mielestäni oli mahtavaa, kun oikein pyydettiin, että jäätään tänne, että siellä oli esimiehet ja sitten työntekijät ja minä oltiin sitten vähän niin kuin suunnittelemassa seuraavaa päivää. Että se oli vähän poikkeuksellisempi, kuin muutenhan näiden 3. ja 4. työpajan välissä oli monta päivääkin